Mä halusin näyttelijäksi, mutta ei sitä tullut mitään. Rahat oli aina loppu, eikä meidän näytelmiä tullut katsomaan kukaan. Mä hain Saippua-oopperan näyttelijäksi, mutta löysinkin itteni kirjoittamasta koko sarjaa. Pokkana mä esitin siellä käsikirjoittajaa. Sulla on hyvä tilanne, pidä sitä yllä. Ensimmäinen sääntö. Pariskuntaa ei saa pitää onnellisena kuin maks 3 jaksoa putkeen. Toinen sääntö. Hyviä tarinoita ei voi keksiä. Ne löytyy omasta elämästä. Onko mä semmoista paskanäyttelijää? Olenko minä mielestäsi kunnollinen palomies? Sä et kirjoita mitään kohtausta tästä. Mä oon kirjoittanut sen jo. Koska mä halusin, että mun keksimästä tarinasta tulisi totta, mä kirjoitin sarjaan uuden hahmon nimeltä Mari. Mä huomasin, että mä voin kirjoittaa mitä mä haluan, ja se tapahtuu. Olet niin kaunis. Minä parannan sinut rakkaudella. Ainoa vaan, että siinä alkaa joillakin mennä oikea elämä ja rooli pikkasen sekaisin. Tämä on käärmeenpesä. Tai itse asiassa pikkasen enemmänkin sekaisin. Katsopas tätä! Ha! Ei vettä! Mikä se semmonen hana, josta ei vettä tule? Se on pelkkä lavaste. Potket puuttuu! Joku on varastanut putket. Mä yritin kirjoittaa asiat takaisin normaaleiksi, mutta siitä ne meni vielä pahemmaksi. Ja loppujen lopuksi siinä kävi niin, että mopo karkasi ihan totaalisesti. Mutta mikäpä siinä. Hyvä keikka se oli.